Ja Leute, willkommen zu Winterstorm Satten 2.4. Wir starten die zweite Mission der Finnland-Kampagne, und zwar die Mannerheim-Linie. Und wir starten die Doktrin-Infanterie-Doktrin, die ist hier optimal. Ich würde sagen, lange Rede, kurzer Sinn, und wir legen los. Let's go! Bereiten Sie sich auf die sowjetische Offensive vor und halten Sie die Linie! Finden Sie die vermissten verbündeten Truppen hinter den feindlichen Linien! Starten Sie eine Gegenoffensive und schalten Sie die sowjetischen Kräfte im Sektor aus. Unsere tapferen Truppen hat der ständige Druck der Roten Armee müde gemacht. Zunächst müssen Sie die Front mit Nachschub versorgen und die Verwundeten heilen. Valmiina taisteluun! Valmiina taisteluun! Käskynne! Valmiina, sir! Valmiina, sir! Valmiina taisteluun! Valmiina, sir! Valmiina taisteluun! Onko käskyjä, sir? Valmiina, sir! Valmiina, sir! Odotetaan käskyjä. Niin? Jalkaväki on liikkeellä! Käskynne. Valmiina taisteluun. Danke, doktor. Jalkaväki on liikkeellä! Niin? Heti paikalla, sir. Valmiina palvelukseen. Pidä kiirettä! Tykistö valmiina! Selvä! Onko käskyjä, sir? Tulta! Niin, sir. Hyökkäykseen! Jalkaväki valmiina. Jalkaväki on liikkeellä! Käskynne. Käskystä! Vaihdetaan aseen paikkaa! Valmiina, sir! Odotetaan käskyjä. Pidä kiirettä! Heti paikalla, sir. Odotetaan käskyjä!
Odotetaan käskyjä! Käskynne! Valmiina, sir! Käskynne! Valmiina taisteluun! Käskynne! Jalkaväki liikkuu! Jalkaväki valmiina palvelukseen! Onko käskyjä, sir? Huoltorekka valmiina! Niin? Heti paikalla, sir! Valmiina, sir! Onko käskyjä, sir? Niin, sir. Niin? Hyökkäykseen! Huoltorekka valmiina! Käskynne! Huoltorekka valmiina! Tulta! Tulta! Unsere Grenadiere haben noch einige Minen übrig. Wir sollten sie klug einsetzen. Matkalla! Kuittaan! Odotetaan käskyjä. Jalkaväki on liikkeellä! Jalkaväki valmiina palvelukseen! Valmiina, sir! Selvä! Huoltorekka valmiina! Heti paikalla, sir! Onko käskyjä, sir? Jalkaväki valmiina! Jalkaväki on liikkeellä! Onko käskyjä, sir? Jalkaväki valmiina palvelukseen! Jalkaväki on liikkeellä! Odotetaan käskyjä! Valmiina, sir! Niin? Selvä! Seid tapfer, Brüder! Die sowjetischen Hunde können jede Minute hier sein! Kuittaan! Matkalla! Ich sehe sowjetische Panzer am Horizont. Die Mittagspause ist vorbei, die Damen. Schwingt eure jämmerlichen Hintern in die Schützengräben und macht euch kampfbereit. Vihollinen. Thank you.
Onko käskyjä, sir? Tulta! Eingetroffen. Nein. Nein, Sir. Nobeasti. Nobeasti. Onko käskyjä, Sir? Konekiväriampuja ilmoittautuu palvelukseen. Valmiina, Sir. Nobeasti. Matkalla. Kuittaan. Heti paikalla, Sir. Heti paikalla, sir! Getroffen. Den. Valmiina, sir. Thank you.
Odotetaan käskyjä. Valmiina, sir! Heti paikalla, sir! Selvä! Yes, sir. Valmiina, sir! Vihollisia näkyvissä! Hyökkäykseen! Ajoneuvo on toimintakunnossa! Matkalla! Jalkaväki on liikkeellä! Jalkaväki valmiina! In diesem Sektor scheint es keine Bedrohungen mehr zu geben. Verlegen wir jetzt die gepanzerten Fahrzeuge. Die werden an anderer Stelle gebraucht. Unsere linke Flanke wurde komplett überrannt. Russische Panzer schwärmen jetzt dort hinaus. Viele gute Männer sitzen im Wald fest. Jalkaväki liikkuu!